Sen piti olla aivan tavallinen lomamatka. Matka jonnekin, missä aurinko paistaa ja on lämmintä. Marraskuisessa Jordaniassa lämmintä riittikin hyvin, mutta 2 kilometriä mannerlaattojen välissä käveltyäni löysin jotain vielä upeampaa. Petra, 1200 vuotta kadoksissa ollut kaupunki, oli kerta kaikkiaan unohtumaton kokemus. Monesta elokuvasta tuttu, huikaiseva näkymä. Yksi vanhan maailman 7 ihmeestä. Se oli tulvillaan historiaa. 2000 vuotta sitten eläneiden ihmisten asumuksia, temppeleitä, hautapaikkoja, koristeellisia pylväikköjä, muinaisia kirjoituksia. Ihmeitä ihastellessa kokonainen päivä Petrassa vierähti nopeasti. Illan hämärtyessä oli aika palata hotelliin. Mutta me tapaamme vielä Petrassa.